Moikka vaan kaikille. Mä oon tosiaan Larjolan Ilkka ja Natura Vivasta. Ja esitys on tuossa niin kuin valmiina. Kiitos vaan Katri tuosta esityksestä. Ja ehkä nyt yritän tuoda semmoista pienen matkailuyrityksen näkökulmaa tähän, että tavallaan me kuitenkin lähestytään asiaa pikkasen niin kuin eri näkökulmasta. Ja tulee juuri kysymys siitä, että minkälaisia resursseja on käytössä ja mitä tehdään. Että ehkä tämä on semmoinen käytännön esimerkki siitä, että miten tässä niin kuin asiaa voi lähestyä ja miten me ollaan lähestytty sitä. No tuossa on nyt niin kuin lähtökohtaa, eli tuossa on Natura Viva on aloittanut vuonna 2007 liiketoiminnan ja 2008 oli ton näköistä, eli meillä oli Vajamissa oli muutamia kajakkeja ja kanootteja ja siitä ollaan niin kuin lähdetty eteenpäin tekemään ja oikeastaan homma on niin kuin lähtenyt kehittymään ja samalla tietysti kun ollaan lähtenyt tekemään asioita, niin meillä on koko aika ollut digitaalinen tekeminen siinä taustalla, eli ollaan lähdetty sit myös myymään niin kuin esimerkiksi verkkokaupassa meidän melontakursseja, mitä tehdään paljon, niin jo oikeastaan 2009 alkaen ja se on ehkä ollut sellainen niin kuin pohja, että me olemme tehneet asioita, mistä saadaan sitten digitaalista dataa. Ja tuossa näkyy vähän nyt siitä, että missä mennään tai missä ollaan menty tuossa yrityksen kanssa. Eli pienestä lähdettiin liikkeelle ja edelleen ollaan pieni yritys. Tänä vuonna varmaan mennään siinä niin kuin 1 000 000 euron yli liikevaihdossa, mutta tietysti edelleenkin niin kuin resurssit ovat kohtuullisen pieniä tuossa tekemisessä. Liiketoiminta, erilaisia juttuja tehdään. Se on myös yksi niin kuin haaste, että meillä on tosi paljon erilaisia tuotteita, erilaisia juttuja. Ei ole oikeastaan niin kuin yhtä asiakasryhmää eikä yhden tyyppistä asiakasta. Että se on aika hajaantunutta se kaikki tekeminen. Meillä on siis vuokravälineitä, majoitusta, kahviloita. Sitten on erilaisia kursseja, retkiä. Tehdään yrityksille ja ryhmille juttuja. Sitten meillä on tämmöisiä kausikorttituotteita ja kaikkea muutakin sitten siinä ohessa. Mutta tosiaan ehkä se niinku tarve, miksi ollaan lähdetty tekemään asioita myös sillä digitaalisella niinku verkkokauppajärjestelmällä ja varausjärjestelmällä ja muilla, niin on se, että meillä on tietysti kasvanut myös tuo liiketoiminta siihen malliin, että kun silloin 2007, niin meillä oli yksi sprinter-pakettiauto ja 10 koskikajakkiä, niin tuosta nyt tulee tällä hetkellä niin reilu 300 erilaista välinettä, millä toteutetaan niitä palveluita. Meillä on 9 toimipistettä, pari kahvilaa siinä toimipisteiden sivussa, vuokrattavia tiloja, niin kuin majoitusta ja saunaa ja tämän tyyppisiä tiloja, niin reilu 30 suurin piirtein. Eli siinä on jo niin kuin yksissään aika monta asiaa, mitä pitää niin kuin hallinnoida ja se, millä lähdettiin, että meillä oli Excel, mihin otettiin puhelimella vastaan asiakkaita tilauksiin, niin se ei niin kuin tuossa mittakaavassa enää oikein toimi ja ei se oikeastaan niin kuin pienemmässäkään mittakaavassa silloin aluksikaan toiminut kovin hyvin, että se menee niin kuin tosi sekaisin se homma. Ja sitten sen lisäksi meillä on tuotteita verkkokaupassa semmoinen 300 erilaista asiaa, mitä myydään siellä asiakkaille. Eli aika monen niin kuin soppa miettii, että miten ton kaiken hallitsee ja mitä siitä niin kuin seuraa. Mutta sitten me ollaan lähdetty niin kuin jäsentämään sitä hommaa, että oikeastaan silloin 2009 aloittiin verkkokauppajutussa juttuja tekemään. Sitten ollaan jossain vaiheessa itsekin rakennettu varausjärjestelmää, tehty semmoista, mutta nyt me ollaan niin kuin yhtenäistetty sitä hommaa, eli meillä on semmoinen kuin Johku, joka on suomalainen kaupankäyntiteknologia, niin sitä kautta tehdään oikeastaan kaikki myynti. Ja se on niin kuin laskutus ja toiminnan ohjaus siinä samassa järjestelmässä. Ja se tarkoittaa sitä, että kun me pystytään yhdessä järjestelmässä tekemään asioita, niin se on todella paljon niin kuin helpompaa. Toki edelleenkin niitä järjestelmiä on jossain vaiheessa, kun oli tämmöinen digiloikka-koulutus, missä mäkin olin mukana, niin mä rupesin listaamaan niitä erilaisia järjestelmiä, mitä meillä on käytössä yrityksellä, niin se oli semmoinen niin kuin mindmappi, minkä tein, ja siellä oli suurin piirtein 100 erilaista niin kuin juttua, niin kuin erilaista digitaalista järjestelmää, mitä käytetään liiketoiminnassa.
siitä niin kuin vähän havahtui, kun teki sen, niin yritti pikkasen karsia, mutta ollaan aika kaukana vielä, että oltaisiin niin kuin paljon päästy karsimaan siitä. Et sitä on vaan niin kuin erilaista tietoa ja erilaisia järjestelmiä, niitä on niin kuin joka paikassa. Ja tietysti meillä on tuossa 2007 alkaen, niin katsoin noita määriä, niin siellä on niin kuin myyntitositteita yli 100 000 ja yli 1 000 000 tilausta tehty sieltä meidän järjestelmässä. Eli siellä on aika paljon sitä dataa, ja tietysti siinä niin kuin ensimmäinen asia, mitä sillä tiedolla, kun me saadaan sen, niin pitää tapahtua, että se asiakas saa sen, mitä ollaan luvattu. Mutta sitten tietysti sen jälkeen meidän pitää myös pystyä analysoimaan sitä ja katsoa, että miten me pystytään tehokkaasti tekemään asioita sillä tiedolla. No se, mikä on sitten helpottanut, että sitten ollaan saatu vielä kirjanpitoon ja taloushallintaan integraatio. Eli nyt meidän menee myynti tällä hetkellä. Sieltä meidän myyntijärjestelmästä menee reaaliaikaisesti taloushallintaan kirjanpitojärjestelmään. Eli tarkoittaa, että pystytään seuraamaan tarvittaessa aika tarkkaankin asioita. Eikä tarvitse miettiä sitä, että jos miettii, että tuossa on noita kuitteja, tulee hirveä määrä, niin ne menee automaattisesti. Arvonlisäverot kirjautuu oikein ja tämmöiset asiat kirjautuu oikein. Se on tietysti säästänyt meillä aika paljon sitä tekemistä. Ja tuot saadaan sitten erilaisia järjestelmistä erilaisia raportteja ja muuta, mutta ajatus on tuossa, että me ollaan pystytty automatisoimaan sitä prosessia, tehostamaan sitä, ja se tietysti parantaa myös meidän kannattavuutta. No sitten tämmöistä Vislens-nimistä työkalua me ollaan käytetty nyt tuossa muutama vuosi. Eli tässä on nimenomaan ajatus, että tähän pystytään saamaan sitten esimerkiksi myynnistä, markkinoinnista, tämän tyyppisistä jutuista dataa niin kuin yhteen paikkaan. Eli tuossa näkyy esimerkiksi niin kuin meidän brand reachia viime vuodelta, ja sitten näkyy niin kuin erilaisia asioita, mitä me niin kuin saadaan sinne yhteen näkymään. Ja tämä on ollut aika niin kuin tärkeä työkalu meille niin kuin markkinointiin ja kehittämiseen, on se, että kun me saadaan niin kuin yhteen paikkaan helposti monesta lähteestä se tieto. Eli tuossa nyt löytyy niin kuin meillä on kytketty se johku, eli se meidän myyntidata tulee tuonne Bislensiin. Sitten me saadaan Google Analyticsin dataa sinne, Google Adsista dataa. Me saadaan Facebookiin, Instagramiin, LinkedIniin ja Google My Businessta, YouTubeen. Eli kaikista niistä saadaan sitten yhteen paikkaan sitä tietoa. Niin se on niin kuin meille markkinoinnissa, nimenomaan markkinoinnin työkaluna, että me nähdään, että mikä vaikuttaa ja miten niin kuin asiat tapahtuu suhteessa toisiinsa, niin se on ollut aika tärkeä homma. Mutta vieläkin siinä on niin kuin paljon asioita, mitä voisi parantaa. Et muahan kiinnostaisi esimerkiksi semmoinen, että meillä on niin kuin, yllättäen me tehdään ulkona asioita, luontomatkailuyritys, niin meillä sää on semmoinen tekijä, mikä vaikuttaa niin kuin isosti asioihin. Ja siinä on niin kuin paljon asioita, mitä me voitaisiin niin kuin optimoida. Mutta se on jännä, että sen sään vaikutus, niin kun pelkästään se päivä, kun on hyvä sää, niin ei lisää meidän asiakasmääriä, mutta se lisää myös meidän tilausmääriä. Eli periaatteessa me voitaisiin optimoida meidän markkinointia silleen, että kun nähdään, että aurinko paistaa jonain päivänä, silloin meidän kannattaisi puskea enemmän euroja markkinointiin, koska kukaan yritysasiakas ei varaa virkistyspäivää silloin, kun sataa vettä. Siis se on niin kuin sitä huomattu, että niinä päivinä, kun on niin kuin hirveä myrsky ja sataa vettä, niin ei tule kyselyitä. Sinä päivänä, kun aurinko paistaa, vaikka siitä tapahtumaan parin kuukauden päästä, niin silloin tulee niin kuin paljon kyselyitä. Eli tämän tyyppisiä asioita voisi tietysti niin kuin hyödyntää tuossa, jos saataisiin vielä sen tyyppistä niin kuin tietoa tuonne lisää. Mutta tällä hetkellä seurataan siis tavoitteita, mitä ollaan asetettu. Eli meillä on tietysti niin kuin kaupallisia tavoitteita, verkkokaupassa kiinnostaa konversio, eli kuinka iso osa ihmistä ostaa siellä, ja sitten tietysti se, mitä pystytään niin kuin miettimään tuossa, että niin kuin sanottiin, meillä on tosi paljon välineitä, niin me voidaan periaatteessa vähän optimoida sitä, että mitä pitäisi olla missä kohtaa ja tämän tyyppisiä asioita, mutta edelleen siinä on niin kuin aika paljon semmoista manuaalista työtä, että ei siinä niin kuin suoraan automaattiprosesseja ihan kaikessa ole. Mutta ehkä niin kuin koko aika on niin kuin ymmärrys kasvanut siitä, ja ollaan niin kuin pyritty hyödyntämään sitä, että katsoa, että minä kellonaikoina meidät varataan, että aukioloaikoja ollaan säädetty sen mukaan, että pystytään niin kuin optimoimaan sitä, että saadaan ihmisille välineitä, mutta myöskin sitten ei olla auki semmoisina aikoina, kun siinä ei niin kuin mitään järkeä.
Ja ehkä niin kuin edelleen siis tehdään tietysti päätöksiä aika paljon semmoisia mututuntumalla, että ei meillä vaan ole resursseja siihen, että kaikki pystyttäisiin niin kuin tutkimaan niin kuin loppuun asti, mutta meillä on kuitenkin jotain tuntumaa siellä, kun meillä on jonkin verran niin kuin hyödynnetty sitä dataa tässä tekemisessä. Mutta ehkä se niin kuin haaste, mitä tuossa edellisessäkin esityksessä käytiin läpi, niin ei, me ei taas niin kuin olla koettu sitä, että meillä olisi niin kuin omia resursseja siihen, että me lähdettäisiin tekemään laajamittaista niin kuin kehitystyötä ja ehkä se, niin kuin, jos mietitään sitä datan hyödyntämistä ja yhteistyön tekemistä, niin siinä ei meillä ole niin kuin valmiita malleja tai ajatuksia siitä, että mitä se voisi olla ja miten me voitaisiin lähteä tekemään sitä. Mutta ehkä se niin kuin, tuossa oli hienoja kaikkia tavoitteita, mitä siinä pitäisi ottaa tuossa reilussa datataloudessa huomioon, mutta ehkä meidän lähtee se nimenomaan siitä, että meidän niin kuin yrityksen haluhan oli sitten tuottaa nimenomaan asiakkaille sitä lisäarvoa. Ja me pystyttäisiin palvelemaan niitä asiakkaita paremmin, ja se tietysti johtaa meidän siihen, että silloin yrityskin menestyy paremmin, kun pystytään tekemään sellaisia asioita, mitä se asiakas oikeasti tarvitsee siinä kohtaa, kun se niitä tarvitsee. Mutta aika paljon on vielä hyödyntämättä sitä tekemistä, että ei olla mitenkään niin kuin hirveän valmiita tässä, ja mielellään tässä niin kuin otetaan apuja vastaan ja mietitään, mitä keinoja tässä on mennä eteenpäin tästä. Jes, kiitoksia.